pääministeri Timo Soinin mukaan SDP:ssä paljastuneet puhujalistat eivät sovi demokratiaan. Soini totesi TV1 ykkösaamussa, että erilaiset henkilölistat politiikassa ovat usein karhunpalvelus niille, joita listoilla on tarkoitus auttaa. Toissapäivänä paljastui, että SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindman on toimittanut eduskunnan puhemiehistölle listoja, joilla puheenvuoroja on yritetty ohjata tietyille SDP:n kansanedustajille. Ei se sovi lainkaan demokratiaa, että tämä on hyvin, hyvin ajattelematonta ja lyhytnäköistä ja tämmöistä koltiaismaista peliä. Ja nyt se varmaan jokainen huomaa, ja kyllä tämä niitä SDP:n kansanedustajia loukkaa, jotka tämmöisille listoille eivät pääse, koska sitten tulee sitten pakosti semmoinen ajatus, että ai, mä en ole asiantuntija ja minä en tiedä. Sosiaali- ja terveysministeri Pirkko Mattila haluaa selvittää mahdollisuudet saada Euroopan lääkevirasto Suomeen. Mattilan mielestä Suomen kannattaa lähteä neuvottelemaan Lontoossa sijaitsevasta lääkevirastosta. Ylen tietojen mukaan hallituksesta löytyy tukea tälle ajatukselle. Ministeri Mattila näkee, että Suomella olisi vahvat edellytykset saada virasto, koska muun muassa lääketieteen koulutus ja tutkimus ovat täällä korkeaa tasoa. Korostaisin nyt sitä, että me ajateltaisiin sillä tavalla positiivisen kautta, että mitä meillä olisi tarjota tämmöisen yhteisen eurooppalaisen keskustelupöytään. Mitkä olisi lääkeviraston hyödyt Suomelle? No, onhan se iso työvirasto, siis työvoimavaltainen virasto. Ja sitten tietysti se kehitys- ja tutkimustyö, että kyllähän se niin kuin Suomelle myös toisi sitten niin Fimeallekin sitten semmoista lisää näkyvyyttä.